tehdään ruokaohjelmassa. Valmistamme ahven keittoa. No niin. Eli ensiksi otamme puukon. Täällä viillämme ahvenen mahan auki. No niin, ahvenen maha alkaa olla auki. Noin. Sitten otamme turhat krääsät siitä pois. Tuonne. Sitten filerous. Elikkä siitä vaan raasti. Näin. Sitkeä kalaa. Siitä tätä fileä irti. Noin. Sitten toinen puolikas. Oho, vähän repeää. Sehän ei meitä haittaa. Niin. Siinä on meillä hyvännäköiset bileet. Heitetään tuo ahven tuonne järveen. Noin. Sieltä sen voi joku syödä. Ja sitten otamme nahat pois. Otamme tuosta piireillä, kun ei ole täällä niin köyhä tämä ohjelma, että ei ole mitään muita välineitä, niin puukolla ja piireillä mennään nahasta sinne kalan ruuaksi. Sitten otetaan tämä. Heitetään vaan tuokin, kun tuli vähän huono, niin sinne. Ja siitäkin yritetään vielä joku file sörhätä. Ai kun on näitä ötököitä. Pitää tässä tämmöistä turhaa jauhaa, kun tämä ohjelma niin köyhä, niin ei oikein ole muutakaan sanottavaa. Siitä. No permana. No kylläpä on sitkeä ahven. No noin, siinä on meillä 2 filettä. Eli nyt laitamme tänne likaiseen kattilaan nämä ahvenfileet, koska meidän ohjelmalla on niin vähän katsojia, että ei ole varaa pestä edes astioita. Eli lätkäisemme ne sinne noin. Sitten laitamme vähän vettä tästä järvestä, koska meillä ei ole edes puhtaaseen veteen varaa, koska tämä ohjelma on niin syvältä. Sitten otamme tästä näitä. Täällä on tämmösiä, niin kun, näkyykö homeessa leipää? Näkyykö se siinä? Näkyy. Hyvä. Eli lätkäisemme tämän homeisen leivän tähän näin. Ja sitten laitetaan täältä vähän kauraryynejä. Nekin näkyy olevan ihan sinisiä ja homeissa. Mutta kun ei ole varaa, niin ei ole varaa. Pitääpä sitä kiertelemään tai kaartelemaan. Sitten laitetaan vielä vähän tätä likaista järvivettä tänne kuppiin. No niin. Ja onko hyvän näköinen sose valmis? Kyllä. Eli laitamme sen nyt tähän paistumaan. Tähän köykäiselle nuotiolle. Tää tulikin tukehtua, niin kuin tämä ohjelmakin. Siinä se ruoka kypsyy. Aika savuista, mutta mitäpä sillä väliä. Eli kuvaamme nyt ruoan edistymistä. Ai. Perhana kun savuttaa. Tuli taisi hiipua kasaan. Eipä hiipunutkaan. No niin. Edistystä. No niin. Puhalletaan vähän, että syttyisi paremmin. No niin. Siellä se homeinen leipäkin kypsyy. No niin. Harmi,
kun meidän koemaistaja Raija Räsäläinen ei ole päässyt paikalle, mutta hän on sairas. Hän viimeksi tekemästämme ruoasta sai vakavan aivoverenvuodon, joten hän ei nyt päässyt paikalle maistamaan ja tuskin haluaisikaan. Siellä se tuli hiipuu. Homeinen leipä ei paljon kypsy, mutta nyt me taidamme tämän ohjelman lopettaa, mutta ei ihan vielä, vaan niin kuin kuvassa näkyy, ruoalla ei ole maistavaa, eli annamme kalojen maistaa ruoan. Kiitos. Tuossa on nyt se ruoka. Ei kovin herkulliselta näytä. Siellä ne ahvenfiletkin on. No niin, ja kiitos. Kuvaisitteko järvelle, kun kalat saavat maistaa heidän oman ruokansa. No niin. Kaloista varmaan tuntuu nyt oikein mukavalta. Ja heitä oikein sydämen pohjasta ottaa, kun heille ihan tehtiin ruokaa. Mutta se on hei näiltä osin. Ehkä ensi kerralla me teemme jotain ruokaa tai sitten emme tee, koska en tiedä, onko enää varaa tehdä sitä ohjelmaa, koska tämä ruokakin on näin köyhää ja meidän ohjelma on ihan köyhä ja ollaan ihan köyhä. Hyvä, että oli edes varaa kameraan, siksi kuvaamme tämän ohjelman aina kännykkäkameralla, mutta ei siitä sen enempää. Hei hei!